Hyvää iltaa. Mitä kuuluu, Lempi? Hyvää kuuluu. Kiitos, että sulle. Ihan hyvä kuuluu. Kiitoksia. Mä oon mökellä tänään. Mökellä. Mökellä? Kyllä. Mökellä. Missä täällä paikka? On tosi... Missä mökellä? Rovaniemellä. Rovania. Siellä tosi kauniit paikka. Joo, se on... Täällä on rantasauna. Aha. Ja mökki on rannalla. Tuolla on joki, ei kun järvi, sori. Järvi. Kyllä, ja vauvan kanssa ja mun tyttöjen kanssa, 3 lasta ja mies. Koko melkein koko perhe, poika jäi sinne mummon tykö. Joo. Okei. Jäi Lapissa. Lapissa kyllä. Joo, Rovaniemellä nyt. Joo. Mitä me opiskellaan tänään? Oksana, tervetuloa. En mä tiedä, opettajapäätöksiä. Joo. Näetkö sinä sanat, Lempi? Joo, hyvä nyt. Joo. Mutta mä en ymmärrä kaikkia tätä sanaa. Joo, mitä sä et ymmärrä? Mitä sanoja et ymmärrä? Sano. Odota, mä katson. Joo. Kierrätys tarkoittaa laskea, tehdä uudesta. Kyllä. Joo. Mutta joo. Mitä? Kun vanhasta tehdään uutta. Kyllä. Kierrätys, kierrättää. Joo. Laittelu, laitella. Mitä laitellu? Joo. Sinä laitat esimerkiksi paperit erikseen, kartonkit erikseen, metallit erikseen. Se on lajittelua, Lempi. Joo, okei. Okay. Ketkä kaikki on täällä? Oksana, Jay, Aaron Jay. Oletko täällä? Ehkä. Entä Oksana? Haluatko puhua? Ei. Vain Lempi. Lempi? Moi. Panteiden. Opettaja, onko laitettu ne perusana? Missä? Laitella tämä. Joo, onko perusna? Perusmuodossa. Perusmuodossa. Laitella. Joo. Esimerkiksi, mitä minä teen? Mä laittelen. Laittelen. Verbi, kormen verbia. Eikö? Anteeksi? Verbi kolmen. Kolmen verbiä. Verbityyppi, mutta ei, joo, tämä ei ole tärkeä. Esimerkiksi, kato, jutella, laitella, ne muuttuu samalla tavalla sanat. Minä laittelen. Joo, laittelen, kyllä. Joo, roskat esimerkiksi, laittelen, joo. Eli laitan paperit erikseen tai biojätteet erikseen, Lempi. Joo, kyllä. Kiitos. Joo, kyllä. No niin. Entä sitten muita sanoja? Saada, säästää, suojella, panti. Ymmärrättekö kaikki sanat? Tölkki. Mitä tölkki? Tölkki. Esimerkiksi olut, tölkki. Sinä juot olutta ja se aste, missä se on tölkki. Joo. Tämä on pullo. Kato. Näetkö sinä? Joo, se on muovipullo, mutta tölkki, metallinen. Metallinen. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Sanoit todellakin. Joo. Pantti. Mitä tarkoittaa pantti?
Pantii, laitan laha pantiin. Joo. Panti. Sinä ostat limukka, uh-huh. ostat limpsakaupasta, jo maksat pantin 40 senttiä. Uh-huh. 40 senttiä ja sitten palautat. Palautat. Joo, ja saat takaisin 40 senttiä. Tarkoittaa panti. Kyllä. Kyllä. Joo. Okei, okay. Kaatopaikka. Onko hyvä paikka? Kaato. Joo, hyvä kaatopaikka. Mutta mitä kaato? Kaato. Meillä. Kaatopaikka. Mihin sä viet joskus roskat? Mihin? Joo. Aa, kyllä, joo. Nyt joo. Mä ymmärrän, joo. Onko hyvä paikka? On. Kaatopaikka. On hyvä paikka, kyllä. Joo. Eli kaikki roskat sinne kaatopaikalle. Mm-hmm. Joo. Okay. Missä Suomessa kaatopaikka? No niitä on paljon. Missä sä asut? Eli sinun kaupungissa voi olla vaikka 2, 3, 4 kaatopaikkaa. Ah. Joo. No. Jos on iso kaupunki, sitten monta kaatopaikkaa. Mm-hmm. Joo. Jos pieni, joo. Mm-hmm. Sitten ehkä yksi vai joo, kaatopaikka. Mm-hmm. Kyllä. Mm-hmm. Okei. Okay. Entä säästää? Säästää. Säästää rahaa. Esimerkiksi, kyllä. Mm-hmm. Esimerkiksi tai säästää sähköä, vettä. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Suojella. Suojella. Suojella, neuvottele, eikö? Suojella. Esimerkiksi me suojellaan luontoa. Mm-hmm. Luontoa tai, no. Eli sä et laita roskea luontoon. Mm-hmm. Joo, sinä suojella luonto, ei leikkaa puita, semmoinen. Joo, kun sä huolehdit luonnosta. Joo. Joo. Puhutko englantia? Ei? Lempi. Ei. Okei, okay, ei mitään. Ei. Joo. Suojella. No, koska haluat, että luonto on puhdas. Joo. Joo. Eli sinä suojelet luontoa, sinä et laita roskea. Uh-huh. Luontoon. Uh-huh. Joo. Sinä viet roskat kaatopaikalle. Uh-huh. Uh-huh. Joo. Sä suojelet luontoa. Uh-huh. Kyllä. Koska sä rakastat luontoa. Uh-huh. Suojella. Joo. Uh-huh. Protect. Uh-huh. Kyllä. Protect. Joo. Protect. Uh-huh. Yes. Hyvä. Okei. Okay. No entä sitten Ardi esimerkiksi? Ymmärrätkö sä kaikki sanat? Tervetuloa. Joo, tervetuloa. Joo. Ymmärrätkö kaikki sanat? Kaikki. Kaikki ok. Biojäte, metalli, arde, kartonki. Kartonki. Paperi. Joo, se... Ymmärrätkö? Do you understand? Ymmärrän vähän. Vähän. Vähän, joo. Okei. Okay. Siksi miksi haluan opiskella. Haluan opiskella. Kyllä. Opiskella lisää. Okei, okei. Okay. Eli roskat. Ymmärrätkö? Roskat. Roskan. Joo. No, kato. Pieni hetki. Onko mulla? Ei mitään. Odotapa. Karkkia. Minä syön karkkia. Ja sitten tämä roska. Ardi. Roska. Joo. Roska. Tämä. Ehkä
roskis. Joo, kyllä. Roskis, sinä laitat tämän roskikseen. Mm-mm. Joo, roskis. Roskikseen laitat. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Kyllä. Mä. Joo. Ja kotona on hyvä laitella, eli paperi, mutta tämä ei ole paperi, se on kartonkia, mulla ei ole paperia. Joo, paperi. Joo, kaikki paperit samassa paikassa, kaikki joo. Paperit, joo, paperi. Kyllä, kartonki. Joo. Kaikki kartonkit samassa paikassa. Joo. Paikassa. Joo, paikka, kyllä. Sama paikka. Joo. Metalli. Toinen paikka, kaikki metallit. Metalli. Joo. Eli metallit, kartonkit, paperit. Joo. Metalli on... Metalli. On... miten sanon kän suomeksi? Odota, metalli. No, minä näytän. Se on suomeksi. Suomeksi, joo, metalli. Kän. Pieni hetki. Metalli, purkki. Ah, joo. Joo, esimerkiksi tämä. Esimerkiksi tämä metalli. Joo. Metallipurkki. Joo. Tämä on metalli. Metalli. Joo, ei paperi. No niin. Joo. Mä metalli, paperi ja hyvä. Ja kartonki. Okei. Okay. Kartonki. Voitko katsoa ennen sivua. Okei, joo, pieni hetki. Se eli... Joo, tämä. Mutta... Metalli, kartonki. Mutta kuin toki sekä jäte ja... Joo. Kierrettä etiä. Joo, sekä jäte. Kaikki yhdessä. Metalli, kartonki, paperi, sama paikka. Kaikki sekajäte. Joo. Tämä ja sitten tämä. Kaikki samassa paikassa sekajäte. Okei? Okei, okei. Joo. Kaikki samassa paikassa. Tölkki. Odota. Hetkinen. Tölkki on... Tämä. Arti, tämä on tölkki. Tölkki. Oh, tölkki. Ja tämä on tölkki. Tölkki. Mutta mitä erilainen välillä? Metalli ja tölkki? Metalli, materiaali. Mistä on tehty? Materiaali. Joo. Eli tämä tölkki on metalleja, ei paperia, ei materiaali, joo, ei paperia, metalleja, okei? Okay? Puhutko englantia, Ardi? Ei? English? No. Okei, ei. What? Englantia, ei. Ei what mitään. What is different? Mitä? What is the different between between tölkki and metalli? What is different? Joo. Hetkinen. Esimerkiksi
Sanoma-lehti. Kuuntele nyt, listen. Sanoma-lehti. Joo. Newspaper. Tämä. Sanoma-lehti on paperia. Oh. Ei paperia. Metalleja. Joo. Ei metalleja. Ei. Ei, ei ole. Se on paperia. Ei, joo. Okei. Okay. Ja nyt on tölkki. Tölkki. Tämä. Ei paperia. Se on metalleja. Metallia. Oh. Okei, okei, okei. Tämä on tölkki. Joo, materiaali. Mm-hmm. Joo, ei paperia. Metalleja. Metalli, oh. Okay. Tölkki on metalli. Kyllä. Okei, okay, okei, okay. Märän. Okei, okay, hyvä. On. Metalli joo. On... Materiaali, joo. Materiaali. Kyllä. Ei, kiitos. Hyvä. Hyvä, joo. Ja Suomessa roskat, kaikki roskat, joo, lajitellaan. Roskat, joo, lajitellaan. Lajitellaan. Paperit, yksi paikka. Kartonkit, toinen paikka. Okei? Okay? Metallit. Oh. Joo. Eli se on... Joo, erikseen. Se... Joo. Monta paikkaa. Sekoitua paperi, kartonki, metalli, tolki, jne. Eikö? Joo. Kaikki, kato, on... metalli, kartonki, paperi, sama paikka, sekajäte. Joo, kaikki. Sekajätettä. Joo, joo. Sekajäte. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Joo, varmaan. Mähän tietää. Hyvä. Okei. Okay. Hetkinen. Nyt sitten seuraava. Katsotaan. Joo. Lempe. Joo, mä kuulin. Lajitteletko sinä? Joo, mä laitelen roskia päivisin jo. Joo. Mitä? Mitä lajittelet? Lajittelen ensi morkeeksi meteria ja pepperia. Joo. Ja karton. Kartonkit. Kaikki. Joo. Sä laitat erikseen. Joo, erikseen. Kartonkit. Erikseen, muut erikseen. Metallit. Entä lasi? Lasit? Joo, myös. Lasi erikseen. Hyvä. Entä biojätteet? Ruoka? Ruoka, marka. Marka. Roskia, marka. Joo. Erikseen. Joo. Biojätettä. Mm. Biojätettä, kyllä. Hyvä. Eli sinä lajittelet. Entä sinun kotimaassa? Lempi? Joo. Sama muoto. Joo. Mistä sä oot kotoisen? Taimasta. Taimasta. Okei. Okay. Ja Taimaassa lajittelaan. Joo. Jätteet, roskat. Joo. Joo, kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Vaari roskia. Hyvä. Roskia. Viharia vaari. Joo. Joo. Erikseen laitetaan. Okei. Okay. Okei. Okay. Joo. Hyvä. Kyllä. Onko täällä kukaan? Ei. En tiedä. Okei, mennään eteenpäin. Seuraava hetkinen. Tämä kuva. Joo. Tässä on vähän ruokaa. Joo, tämä sana. Ruoan tähteet. Tämä. Joo, roska. Sinä et syö tätä. Joo. Kuoret, esimerkiksi tämä. Joo, sinä söit banaanin. Joo, banaani. Ja kuoret roskikseen laitat. Joo, kuoret. Tämä. Teepussi.
teepussi. Uh-huh. Joo. Suodatin pussi, kun juot kahvia. Uh-huh. Suodatin pussi. Joo. Talouspaperia. Okei. Okay. Eli mihin sinä laittelet? Onko muovia? Tämä. Onko paperia? Ei. Mitä? Lasi? Ei. Lempi. Joo, mä kuuntelin, joo. Että mä olen vielä tänään. Joo. Mihin sinä laitat nämä roskat? Mä laitan muovi. Muovi, ei. Kato, tämä muovia, lempi. Tämä. Pussia. Joo. Iso pussi, laitan iso pussi. Joo, okei. Okay. Eli onko tämä muovia? Ei. Tämä kuvassa. Onko paperi? Ei. Ei? Ei. Mitä? Mitä tämä on? Bojätteä. Biojätettä, kyllä. Biojätteä. Joo, biojätettä. Tarkoita biojätteä. Kyllä, kyllä. Ei paperia, ei lasia, ei metallia, ei. Nyt mä ymmärrän, mitä tarkoitit. Mä sanoin roskia, marakaa roskia. Kyllä, kyllä. Nämä kaikki roskat, joo, on biojätettä. Biojätettä. Kyllä, kyllä. Joo. Biojätettä. Ardi, ymmärrätkö? Do you understand? Ardi, biojätettä, kyllä. Ardi ei kuule nyt. Okei. Okay. Sanomalehti. Sanomalehti. Vanha, joo. Missä mä laitetaan? Joo. Onko metallia? Ei. Ei. Mitä? Lasia? Ei. Ei. Katso. Ei. Katso tätä lista. Katso. Joo. Kartonni, paperi. Joo. Kyllä, kyllä. Kartonki, paperi. Joo. Joo. Tässä on pahvilaatikoita, joo. Sanomalehtiä, kartonkia, paperia. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Tölkit. Tässä mä laitan metallia. Metalli. Joo. Metalli on. Joo. Tässä on metallipurkki, tölkki. Mm. Joo. Nämä roskat. Mitä seuraavaksi tämä tehdään? Kierrot. Mitä sanoo? Joo. Kylläntäkää sinne, mitä teemme tämä? Kierrätys. Joo, vai? Kierrätys. Mitä tehdään, no. Kierrätys? Uutta. Uutta. Eli tästä roskasta, näistä vanhoista tavaroista, joo, sitten tehdään, no, ämpäri. Joo, kato. Hetkinen, mä näytän sinulle. Esimerkiksi kootapa ämpäri. Tämä. Metallinen. Aika hyvä tärkeitä. Kyllä. Kyllä. Eli kaikki vanhat metallit, roskat, ja sitten tämä uusi tehdään. Kierrätetty. Kyllä, se on kierrätystä. Joo, kierrätyt. Uudestaan. Aha. Kyllä, kyllä. Tosi hyvä idea. Tosi hyvä idea, kyllä. Kyllä, missi painoskia. Joo, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Eli tämä on kierrätystä. Joo, kierrätys. Tämä on tarkoittaa kierrätys. Kyllä. Kierrätys uudestaan roskia. Joo. Kotona sinä lajittelet to sort. Joo. Paperit, okei. Okay. Metallit, okei. Okay. Kartonkit, okei. Okay. Kaikki erikseen. Kaikki kyllä sinä laitat erikseen.
Joo. Ja sitten kierrätys. Joo. Uh-huh. Vanhasta uusi. Uh-huh. From old new. Sorry, joo, English. Joo. Hyvä, hyvä. Joo. Ja kiitos. Joo. Tosi hyvä idea. Se on loistava. Joo. Kyllä. Loistava idea, kyllä. Mitä täällä koetaan loistava? Loistava. No, tosi hyvä idea. Paras. joo, loistava. Paras idea. Kyllä. Okei. Okay. Ahaa. Vanha telkkari, televisio. Vanha tietokone. Vanha tietokone. Mä luulen, että energiajäte. Okei. Okay. Ei. Eli, joo. Jos sinulla on vanha televisio, joo, ei toimi. Joo. Ei toimi, okei. Okay. Sinä kirjoitat. Googlen kirjoita, missä sinä asut? Joo. Missä sinä asut, Lempi? Turkussa. Turussa. Turussa, joo. Joo. Sinä kirjoitat Turku. Mm-hmm. Sähkölaitteet, eli se on televisio. Joo. Sähkölaitteet. Kierrätys. Joo, pesukone myös. Joo. Ja sinä katsot, okei, mihin? Pieni hetki. Rieska-Lahtentie, tämä paikka. Tämä paikka, Ekotori esimerkiksi. Joo, eli joka kaupungissa on paikka. Melkein joka kaupungissa, kyllä. Sinä kirjoitat, sinun kaupunki, Turku, sähkölaite, kierrätys. Joo. Ja sitten jo, tämä paikka. Joo. Eli Turun Ekotori, ja sinä viet vanhan television sinne. Okei? Okay? Tämä paikka. Joo. Kyllä. Kyllä. Kiitos, Petäjä. Joo, sama ajattelen, että paljon tämä televisiota vanha ja radioita ja pesukone. Missä mä vien roskien? Joo, kyllä. Eli on paikka tai kaatopaikka. Uh-huh. Sinä voit soittaa sinne ja voit kysyä, että hei, minulla on vanha televisio, joka ei toimi. Joo. Saanko mä tuoda? Mm-hmm. Saanko minä tuoda sen teille? Mm-hmm. Joo. Ja ne sanoo, ne vastaa sinulle, että joo, saa. Okei? Okay? Joo, kyllä. Kyllä. Kaatopaikka tai spesiaalipaikka. Kyllä. Hyvä. Joo. No niin, nyt. Esimerkiksi tämä pullo. Pullo. Onko paperia? Ei. Ei, lasi. Joo. Mitä jätettä? Lasia, kyllä. Lasia. Entä tämä? Pullo. Muovi. Muovipullo. Joo. Muovia, lasia, muovia, okei. Okay. Entä tämä korkki? Korkki, tämä korkki. Muovi myös. Muovia, kyllä, se on muovia. Hyvä. Entä tämä purkki? Purkki. Tämä metallia. Metalleja, kyllä, se on metalleja. Entä sitten tämä. Tämä munakenno. Pepperia. Ei. Häh? Ei. Ei paperia. Karto. En tiedä. En koskaan kuulunut. Kartonkia.
Kartonkia. Kyllä. Kyllä, kartonkia. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Mm, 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 mm. Entä sitten tämä? Tämä kananmunan kuori. Kananmunan bikkuri. Joo. Bio. Pitää ainakin vuorokausi. Biote. Biojätettä. Biote, joo. Joo, biojätettä. No hyvä. Biojätettä. Hyvä, kyllä. Onko vaikea tämä lempi? Normaalisti, joo. Okei. Okay. Ja saa sanoa helpompaa, ei. Joo. Joo. Entä sitten puutarhajätteet? Sinulla on puutarha, oma piha. Joo. Onko metalleja? Tämä. Ei, puutarha. Paperia? Ei. Ei, luulin, että e-oppijätte. Joo. Sekä jätteen. Ei, ei. Se voi olla biojätettä. Uh-huh. Biojätettä. Eli esimerkiksi sinun pihalla on kompostori. Mä näytän. Kompostori. Kompostori. Joo. Mm-hmm. Tämä. Joo. Tämä näytän. Joo. Mm-hmm. Kompostori. Joo. Ja sinä laitat roskat tänne. Uh-huh. Joo. Ja sitten saat multa lempi. Joo. Sinä saat multa. Kato. Multa. Sinä saat multa. Ah, tuo on tosi hienoa. Tämä tosi hienoa. Kyllä. Mitä ruokaa kasvaa hyvin? Tämä joo, joo. Joo, joo, kyllä. Mutta laitan maassa pitkä odottaa ainakin yksi kuukausi. Siihen tulee hyvin. Joo. Laitan mansikoita ensimmäiseksi. Joo, laitetaan. Joo, kyllä. Hyvin jos ei ole kompostoria, mm-hmm, ja paljon puutarhajätteitä, okei, sinä voit. No ei tarvi soittaa. Sinä menet kaatopaikalle. Missä paikka? Kaatopaikka. Kaikki roskat siellä. Oh. Joo. Sinä menet. Ja, kyllä. Ja laitat sinne kaikki puutarhajätteet. Joo. Kaatopaikalle. Kaatopaikka. Hetkinen. Minä näytän. Kaato. Joo, kyllä laitan kaatopaikalle. Kyllä, tämä. Mm. Joo, kyllä. Kaatopaikka. Tämä on kaatopaikka. Joo, no tämä paikka ei ole tosi kaunis, mutta Suomessa kaatopaikalla paperit, metallit, okei. Okay. Puutarhajätteet, joo, lasit, erikseen kaikki. Mm-hmm. Joo, ei tämä. Ja on sekajätettä, joo. Okei, okay. Hyvä. Mm-hmm. Erikseen. Erikseen, joo, ei yhdessä, joo, erikseen. Mä ymmärrän, mutta miksi mä sanoin, koska mä ymmärrän, mitä tarkoittaa loppuseen. Tarkoittaa niin, mihin opiskelen yleensä vielä. Itse, joo. Mitä opettaja sanoi, joo. Kyllä, kyllä. Tosi kiva. Vanha huonekalu, vanha tuoli, vanha hylly. Mm-hmm. Joo. Joo. Mihin sä viet nämä? Mihin? Tämä ja mihin? Tämä. Mä vien vanha soppa. Kaato. Joo. Kaato. Paikka. Joo, mä vien kaatopaikalle. Kyllä, kaatopaikalle. Joo. Joo. Kaatopaikalle. Joo. Mä vien kaatopaikalle. Kyllä.
nämä vanhat huonekalut. Mm-hmm. Joo. Vanhan tuolin, vanhan hyllyn, vanhan sohvan. Okei? Okay? Okei, okay, okay. Kyllä. Joo. Tai sinä voit myydä. Mm-hmm. Joo. Pieni hinta, 10 euroa, Lempi. Joo, mitä paita muuja? Joo, kirppis, uh-huh, kirpputori, uh-huh, joo, ei uusi, tämä vanha sohva. Joo, kyllä. Joo. Kirpputori. Kirpputorilla, kyllä. Joo, ja sinä voit myydä, uh-huh, joo. Esimerkiksi 10 tai 20 euroa. Joo. Okei. Okay. Tai tori.fi. Mm-hmm. Internetissä. Mm-hmm. Tori.fi. Joo. Tori. Tämä paikka. Pieni hetki. Näytä. Joo. Tori.fi. Joo. Internet. Kauppa. No tiedät. Kaikki. Okei. Okay. Joo. Ja sinä, kato, sinä voit ostaa ja joo, sinä voit myydä. Uh-huh. Joo. Sinulla on pyörä, joo, ja sinä voit myydä torissa, tämä tori, torissa. Internetissä torissa, ei torilla, okei? Okay? Joo, torissa. Joo, joo. Internet, netti, torissa, joo. Uh-huh. Okei. Okay. Tämä on tori.fi. Hyvä. Ja tämä on kierrätystä. Uh-huh. Joo. Sinun vanha sohva, joo, sinä myyt minulle, minä uh-huh käytän. Uh-huh. Minä istun sinun uh-huh sohvalla. Uh-huh. Joo. Ei kaatopaikalle. Joo, se on hyvä. Uh-huh. Okei. Okay. Aha, ja siinä kaikki. Siinä oli kaikki. No niin, toivottavasti. Lempi, sä ymmärrät kyllä kaikki. Joo, joo, joo. Joo, ymmärrän. Ardi. Ei, Ardi ei kuule nyt. Ardi. Arantaa. Joo. Onko okei? Okay? Ei? Ei. Joo, okei. Okay. Vaikea. Vaikea. Joo. Luen suomen sanakirjaa. Joo, beginner 2, nyt, sinulle vaikea, joo, ei ok, beginner 1, joo, kyllä, beginner 1, hyvä, tunnen beginner 1, joo, 1 ja 2 on vaikea. Joo, ei helppo. Ei. Tämä vaikea. Joo. Okei. Okay. Difficult. Yes. Yes. Vaikea. Joo. Kyllä. Tiedän vaikea saada. Joo. Kyllä. Vaikea. Mutta